22 nyt Kevalla liikkeellä ja Ada auttaa loistavasti ja pistää kiekon häkkiin. Ja Suomi saa nyt kyllä valtaisaa kyytiä. Nyt pitää kyllä leijonamiesten herätä ihan uuteen uskoon tässä pelissä. Kevan roolin 1-0 Norjalle, kun 3.56 on pelattu ottelun toista erää. Kyllä Suomen peli on ollut ihan karmaisevaa katsottavaa myös tässä erän alussa, niin kuin tässäkin nähtiin, että norjalaispelaaja pääsee karkuun sieltä. Komarov pomppii hänet nurin ja sitten tyylipuhdas harhautus. Siinä pienen liikkeellä Pehanen polvilleen ja kiekko häkkiin. Ja nyt tarvitaan kyllä todella sitten ihan uudenlaista ryhtiä Suomen peliin. Norja, joka kaikkien ennakkoon Iskanalla on hyvä pyki. Venäjä ottelussa kun Iskanalla latannut tällaisen monesti viivalta Suomelle maalin, tasoitusmaali 2-2. Peli jatkaa 14 minuuttia toista erää jäljellä. Granlund katselee sitä syöttötilaa, antaa loistavasti siihen. Ja komea on maali ja komea on puki. Granlund on näyttävä syöttö Jarkko Immoselle ja poikittaisyötöstä Immonen lataa komeasti. Se oli hieno ylivoimamaali ja tätä, jos mitä Suomi tarvitsee. Vain 11 sekuntia ennättävät peli vanhentua, kun jälleen Granlundin maagiset peliluvut aina tulevat oikeuksiinsa. Upea poikittaisyöttö ja siitä pääsee Jarkko Immonen lataamaan suoraan. Ja Immonen lataa siitä turnauksen 6. maalinsa ja 8. tehopinnan. Mutta loistavaa on Mikael Granlundin syöttö. Jälleen näette kuinka Granlund katselee, odottaa siinä kun Immonen menee paikoilleen ja Immosen komea laukaus lähtee välittömästi. Norjalais-nelio on levällään kuin ne kuuluisat Jokisen eväät ja sieltä tulee hieno veto, joka ohittaa norjalaispalivaatin Lars Haugenin. Peli on 1-1. Äärimmäisen tärkeä maali Suomelle juuri sen jälkeen kun peli oli enemmän tai vähemmän sekaisin. Kyllä pistää peli pyörimään, koska kyllä nyt on yksi mies pelistä pois ja hän on Erik Koivu. Sitten Aaltoselle viivalle. Aaltonen takaisin Salmelalle. Käsin karvailla siinä pyörii Mats Hansen. Salmela, Aaltonen edelleenkin Koivulla varmasti vaan jalka vähän siellä pipinä. Eli nimenomaan Erik Koivulla. Ja Suomella ei pitäisi olla mitään hätää, koska siellä ei pysty Koivu pitämään edes mailalla kahdella kädellä kiinni. Loistava syöttö maalin eteen. Ja kiekko maaliin! Noin! Noin se survotaan sinne päällä ja voimalla niin kuin pitääkin. Toinen ylivoima maali. Ja siinä Suomi antaa nyt kylmään kyytiä, koska Erkki Koivu ei pysty pelaamaan siellä maalin edustalla. Ja näin Suomi iskee päällä ja voimalla niin kuin pitääkin tässä vaiheessa pelin 2-1. Ja toinen ylivoimamaali välittömästi perään. Kiekko toimitetaan maalille ja Tuomo ruutuu tällä sieltä 6. maalinsa. Todella arvokas ja tärkeä maali Suomelle tämäkin. Tuomon 18 maajoukkueen maali ja 6 tässä turnauksessa. Ja vielä kerran sama tilanne. Suoraviivaisesti kiekko maalin eteen. Mikko Koivu antaa loistavan syötön sinne ensin Pesoselle. Ja kun Pesonen ei siinä onnistu, niin sieltä takaa tulee sitten Tarvalan mies. Ja napauttaa kiekon häkkiin ja peli on Suomelle 2-1. Vielä kerralla loistava syöttö. Sieltä tulee Koivulta ja sitten Tuomo ruutuu ja pistää kiekon varmasti pömpeliin. Peli 2-1. 2 ylivoimamaalia Suomi. Ei ainakaan vielä löydä Immonen sieltä uudelleen kautta välivarran kautta välivarran, joka lähtee sen paskin pelaajaksi. Eli on pienästä laukaus lähtee ja kyllä kulkee, kun se entisen Neinon ajatus nimittäin aivan identtinen maali. Jälleen Granlund imaisee siitä norjalais-neljiltä vähän liikkeelle. Ja Jarkko Immonen liukuu sinne tutulle paikalleen ja kyllä toimii nyt ylivoima. Loistavasti rakennettu kuvio jälleen ja Jarkko Immonen lataa siitä jo turnauksen 7. maalinsa ja antaa kyllä hurjaa näyttöä ylivoimalla, että täältä pesee ja niin pesee myöskin Granlundilta. Katsotaan kuinka hän rauhassa odottaa, että Immonen on siellä paikoillaan ja Norjan nelio ei oikein pysty tekemään mitään ja Granlundin syötöt tapsuvat kohdalleen ja etukulmasta jälleen häkkiin ohi Lars Haugenin. Kyllä on Immonen, kyllä on Granlund. Kaameassa vireessä ovat veljet kyllä, niin hieno oli tämäkin maali. 3. ylivoimamaali, 3-1 Suomi iskee. Ja nyt alkaa sitten näyttää selvästi jo paremmalta. Pääsee käytännössä koko erän loppuun pelaamaan ylivoimaa, ellei maalia märkkää. Jaakola. Nyt olisi tilaa sieltä jälleen Komarovilta tulla. Ja Komarov tuleekin Norjan alueelle sieltä nopeasti ja poikittaa loistavasti. Ja seuraava paikka ja komea maali! Ja se on myöskin historiallinen maali, koska maalintekijä on Jani Lajunen. Ja Komarov antaa loistavan syötön ja nyt aletaan Suomi mennä menojaan. Näin historiallinen maali, koska 20-vuotias blues-pelaaja tekee uransa MM-kisoissa ensimmäisen maalinsa ajassa 38-29 ja laatto laitetaan varmasti talteen. Näin ensimmäistä kertaa tosiaan MM-kisoissa on Jani Lajunen toinen ottelu hänen näissä kisoissa. Ja nyt menee kiekko sitten häkkiin. Loistava Komarovin syöttö ja Lajunen hieno
Painon siirto. Ja nyt alkaa näkyä kyllä Norjan puolustuksessa. Nyt alkaa näkyä se, että eivät oikein papat jaksa enää. Tulekseen vietiin siinä aivan sivuun. Ja Lajusen hieno nosto rystypuolelta. Ja peli on 4-1 ja hetken kuluttua Suomi pääsee vielä pelaamaan ylivoimaa. Joten tällä hetkellä nyt tilanne alkaa näyttää siltä, miltä se pitääkin. Eli 4-1 taululla. Jani Lajunen maalintekijä, syöttäjä Leo Komarov. Ja tällä tavalla sitten Nashville-kirjoissa oleva Blues-hyökkääjä tekee myöskin maajoukkueuransa ensimmäisen maalin ja historiallisen maalin sikälikin vielä, että se on tosiaan maailmanmestaruuskilpailujen ensikertalaiselle maaliin. Ja nyt siellä on sitten jotain vielä keskustelua käydään. Norjalaispelaajia ohjataan rangaistusaitioon. Koska se toinen rangaistus jatkuu tietysti vielä. Ei se rangaistus ei vielä pääty, vaan sitä joutuu siellä odottamaan.